on ikuisesti elävä, on ikuisesti elävä. On ikuisesti elävä, on ikuisesti elävä. Gangstereita kadut täynnä. Gangster, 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 gangster. Nyt asella. Gangsteri kuoliaksi. Kova gangsteri tappoo kovemman gangsteri, tai siis kovempi gangsteri tappoo vähäisemmän gangsteri. Gangsteri on kuollut ja elävä gangsteri elää ja juoksee. Unite! Oh, the strong don't cry, gonna open up the door when the morning light shines in. Ihmiset on kauhuissaan ja poliisi ei välitä yhtään. Poliisi ei välittänyt yhtään, vaikka mä surmasin gangsterin. Poliisi oli korruptoitunut gangsterin surmaamis hyväksyvä poliisi. Eikä. Yhden ihmisen surma ei grantiftoitus, koska kukaan ei välitä. Vähän niin kuin Somaliassa, kukaan ei välitä, jos se on surma yhden ihmisen. Kukaan ei välitä, jos se surmaat yhden ihmisen, paitsi jos se on joku niistä heimoista, niin sitten se heimo välittää, se heimo tappaa sut. America, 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 America. New York. America. New York. Right side. Amerikan Yhdysvallat. Amerikan Yhdysvallat. Siellä Libertyn osavaltiossa on myöskin kaupunki, joka muistuttaa vähän New Yorkia, jonka nimi on Liberty City. Liberty City, niin kuin New York City. Yes! Anyway, let's go. Stone by stone, till it reaches up to the sky. When the sun goes down and the wind gets cold, we'll be warm inside. Yes, yes, Johannes, yes, yes. Yeah, yeah, yeah. Väärä nappi. Juu, tuolta voi josta. Juokse sieltä, Johannes. When the light shines in. Merta vettä, merta vettä. Merta ja vettä, merta ja vettä. Vesiä, vesiä, kalan veriä. Suolaa, suolaa, suolaa. Meret on täynnä suolaa. Maapallo on täynnä suolaa. Maapallo on suolainen paikka. Salt! A lot of salt. You have a lot of salt on your plate. Salt on your plate. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Sä oot pelannut liikaa GTA 5, Johannes. Sä oot pelannut liikaa Far Cryta. Täytyy pelata paljon GTA 4, okei? Ja Sonic the Hedgehog Next Genia. Sonic the Hedgehog Next Genia sun pitää pelata enemmän. Opit pelaamaan kunnolla. Blade by blade, gonna build it all day long. We're gonna make it through. Blablabla. Vähän siellä menee vene. Vene hullu, vene hullu, vene hullu, vene hullu. Vene sekopää, vene sekopää, vene sekopää. Be safe and sound tonight. Venellä kulkija, veneellä meniä. Auto, vene, auto, vene, auto, vene,
auto, vene, auto, vene. Shines in. The light shines in America. Brr. En mä nyt sinne... Mä nyt kaupungin syvänteisiin lunkeudu. Löytyy vaikka lentävä rotta. Hyi! Flying rat. Joo, niin voikin löytyä tästä pelistä. Flying rat. A flying rat. A pigeon. Mitä se Take sanoo? off my hat and Kyyhkynen joo. Flying rat eli kyyhkynen. Onko se lokki? Hyi. Hyi lokki. Hyi. Hyi. take Hyi. off my hat. Hyi lokki. Sitten Lokki lokki. a flying rat. Yeah yeah. You look for those flying rats, Johannes. I'm gonna look for gold. For diamonds. For 1,000,000 diamonds in Liberty City. I'm looking for them and I find all of them. I find all of them. I will find all of them. Joo joo joo. Jaa. Mä muistan, oliko se Ballad of Gaytonin lisäosassa vai oliko se tuossa Lost and Damned lisäosassa vai oliko se Kyllä. tähän ihan GTA 4, ihan kaikissa. Sitten on... Voi vitsi, älä tunkea mun kurkkuja tai systeemiä, kun mä yritän puhua. Tuossa Ballad of Gaytonin on ihan valtavasti huumeita. Niin semmosia videopelihuumeita. Kauheet huumemissioneja. Joo. Nämä olin sanomassa, niin... Joo, sit on kyllä vähän aika, kun mä oon pelannut Ballad of Gaytonia tai Lost and Damned lisäosaa. Mitä mä meinasin sanoa, mutta demoni mun sisällä tunki mun keuhkoja jättää roskaa. Mä yritin puhua. Metsä, mä haluan metsää mun kaupunkiin. Mä haluan metsää mun kaupunkiin. Mä haluan metsää mun kaupunkiin. No joo, ei mulla onneksi ole mitään demoneja, se on vaan minun typerä sivupersona. Melko varmasti. Ei mulla onneksi oo demoneja, minulla on vaan typerä sivupersona, kuuluu olevan se valtava viisas, mutta ei ole sitä. Minun sivupersona luulee olevan se valtava viisas, mutta ei ole sitä. Minä olen viisas, minun sivupersonani on vähän hassu. Metsätaloutta. Haha, sä saat siitä. Anna kuoli. Ja siinä on taksikuski ihan kauhuissaan. En mä kyllä taksi vittu. Otaks mä taksi? Ei mä ota tommosen henkilöautosta. Ei oo poliisi ei sano meitä. Nyt tuli kiire. Vai. Kiire. Karkun tota politsaa. Braa. Oikeesti ne lähdetään laulaa vielä perään. Kyllä lähdetään. Ui. No siis veneitä. Ei laivoja, voi jaa. Veneitä. Ei laivoja. You have a place to hide. Oh, the voice don't lie. We're gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. Shut your mouth. The castle, build a castle, gonna build it high. Build it high, gonna build it with my fist. And with my fingers, gonna build million castles around the world.
safe and sound tonight. Uh-oh, the voice don't lie. Gonna open up the door when the morning light shines in. Juokse pojo, älä anna poliisien tappaa sua. Juokse pojo, älä anna poliisia ampua sua. Amerikan kyttä ei saa ampua sua. Ja juokse niin, että Amerikan kyttä ei saa ammuttua sua. Amerikan kyttä ei saa ammuttua sua. Amerikan kyttä ei pysty ampumaan. Jos Amerikan kyttä yrittää ampumaan, niin ne saas semmoiset semmoisen ne saa niskaansa. Joo, sitä on vaikea selittää ihmiskielellä. Mä puhun sienikieltä, joka on ihan selvinpäin. Siinä on poliisi! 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 Poliisi juttuja. Poliisi juttuja. Poliisi ei saa mua kiinni. Mä juoksen kun on niinku pelit joo. You know right or wrong. Who's will still be standing when the world is all but gone. Amerikka! Amerikan Yhdysvallat. Suuri valtava valtakunta nimeltään Babylonia. Uusi Babylonia. Uusi Amerika. Uusi USA. Amerika. Babylonia. California. Florida. New York, ja. New York again. Kyllä, se on New York. Kyllä, se on New York. Kyllä, se on New York. New York. Amerika. Amerikan Yhdysvallat on kohta kokonaan minun valtakuntani. Musta tulee uusi Trump. Musta tulee tulevaisuuden Trump ja Obama samanaikaisesti. Musta tulee Obama ja Trump samanaikaisesti. Yhdysvaltain presidentti, joka muistuttaa Trumpia ja Obaman väliin. Hupsista. Lensin ämpäriin. Lensin ämpäriin. Miime ämpäri. Voi on vitsi näitä juttuja taas. Pitäis tappaa itse nauralla ihme hölynpölyä. Pitäis tappaa itseensä nauralla hölynpölyä. Mun sivupersona on niin vitsailija. Mut se just mä en koskaan kerro mitä vitsiä on sivupersona heittänyt. Kumminkin hyviä vitsejä. Yleensä. We walk into the garden and we live upon this land. Oh yeah. Nouse ylös korkeuksiin on the ladder.